Maalla. Ehkä. Onko mun kuulokkeet oikein päin? Ja ne pitäis olla. Tarkistaa uudestaan. Ah. Reet alle, alle, mennään, mennään. Ei helvetti. No niin. Mulla on koko ajan... Hengas, ooo! Mulla on ollut koko pelin ajan kuulokkeet väärin. Onks sulla oikeesta ollu? On! No hyvä, et nyt on valossa tullu. Ilman kun saa... Koko peli ollu? Ilman kun saa mun infota hyvin.